Tässä on nyt tää nokkosperhonen, kun saatiin eilen. Jaa. Tää oli voikukilo. Vai tuliko se sun syötiltä? Ei voikukilo. Hei. Joo, mikä tuo otus on nimeltään? Se on aikamoinen kooltaan. Että... Olisiko tää nyt se nokkosperhonen? Sinivoinen ritariykkönen tuo näyttää olevan. Tai onko se joku muukin nimi? En minä tiedä. Katsos. Joo. Tämä on aika alkoholisoitunut oli. Joo. Kuinka isoksi tuo siipikärkiväli voi tulla? 2 metriä. Onko se 10 senttiä? Joku sinne. Hieno otus. No niin. Näitä vaan lisää sitten. Kiitoksia.